Hojo iso pomo. Ja saatte rahuli tekee. Ei mitään, lähdetään vaan, mutta ootko koskaan kuullut, että ideoivaa yrittäjää ei kannata koskaan häiriä? Et oot aina kuullut. Mennään vaan. Tänään on ollut tiukka päivä. Helkkari soiko eilen illalla tyhjennettiin meidän Kristerikaan erotuskaivojen vedestä. Nyt sit hurrikaani ja ukot tuli aamulla. Me oltiin täällä jo ennen kuuden jälkeen joskus oltiin täällä. Homma hoituu ja nyt sit lähdetään Oulun kylään kattoo mikä meininki siellä on. Vähän väsyttää, mutta nyt mennään eteenpäin niin kuin Jutilaskossa. Nukutaan myös. Ja mennään eteenpäin. Mikä tää on? Uusi työauto. Tehdään video tästäkin joku päivä. Oot tyytyväinen? Ajohanskat ja kaikkia. Kun ei ole varaa kumimattoihin, niin pitää vetää kuivausliinalla. Tää autohan ei ole siis kuin muutaman viikon vanha ja 4 tonnia ajettu, mutta eilen nopeat liikkeet kun on näyttäviä, niin kysyi jo tarjouksen tuosta kutoskoneella olevasta bensahyrrästä. Tää 4-diiseli, tää on ihan asiallinen tässä, mutta 4 on aina 4 ja 6 on 6 ja kyllä se 6 murina yhdistettynä siihen, että sit vois sanoa oikeesti, että on niinku bensalenkkari, niin se kyllä kiihottaa vähän se. Ainakin ajatuksen tasolla. Vaikka kuorma-autohan tää on, että rajoitin tulee 89. Väsyttää ihan julmetusti. Siis tää on ollut aika myrkkyä tää koko viikko. Emelillä olisi muuten kärkimärkän, kun se näkis ton Volvon tuolta. Jumalaude mitkä vantteet. No niin, pelipaikoilla ollaan. Lähdettiin Espoolla, sitten nyt ollaan Oulun kylässä. Käydään kurkkaan, mitä tossa on saatu aikaiseksi. Viime viikon torstaina aloitettiin vapun jälkeen purkaminen. Sitten viikonloppuna se oli saatu purettua, seinät pestiin, valot on irrotettu. Nyt sinne on tullut ainakin IP-laitteet. Onko jotain muuta, niin nythän se sitten näkee ja pääsee vähän sitten kommentoimaan, että millainen se aidosti oikeesti on. Milloin vaihtuu kyltit ja... Kylttien pitäisi vaihtua hyvinkin pian. Ei ole ihan tarkkaa tietoa, että milloin, mutta nää pitää laittaa nämä pesuohjeet, mutta sinne hoidetaan ne tänään. Joo, no sun mielessä. Joo, ne vaan pitää pyytää, että Petteri niinku fiilistelee ne oikeanlaiseksi. Ja joo, katsotaan ne tänään, kun päästään tuohon officelle takas. Nyt käydään kurkkaa Oulun kylän setit, mitä täällä on saatu aikaiseksi. Otetaan suoraan toi suunta sisälle ja kurkataan mitä siellä on. Vanhat pesuohjeet on tossa noin, ne vaihtuu hyvinkin pian tässä. Tiedätkö tää uusi yrittäjä, joka aloittaa tässä? Ei mitään tietoa. Me vaan pyöritään täällä. Ei mitään tietoa. Ei ole kyllä vanhastakaan yrittäjästä mitään tietoa. On vähän erinäköinen viimeis koi tavarat sisään. Joo. Aika isostikin, että tää on nyt, kuten sanoin, niin pesty. Sitten vesipesutilan. Toivottavasti ei ole jo tumma täällä. Vesipesutilan pitäisi tulla about näille olleille tässä. Ja tästä lähtee sitten toi kuljetin tonne noin. Eli jokainen auto esipestään tässä aluksi. Sen verran hyvä juttu oli, että vanhasta Tammerin rommusta niin saatiin nää crossover-rungoista tehtyy tuollainen esipesukaari. Hyötykäyttöön saatiin se. No niin, nyt on vasta IP-puolelle. Tältäkin lähtenyt suuri osa kamoista. Valot vaihdetaan. Erotuskaivot on tyhjennetty. Tää puoli vielä pestään, seinät, kaikki muut.
Ja sit homma lähtee rokkaan. Tässä on muuten uudet valotkin. Siinä on uudet valot. Kyllä tästä hyvä tulee. Vai mitä sanoo herra liiketoimintajohtaja? Tulee. Miksikäs nää on vielä täällä? No, ehkä toi Auno tulee nääkin hakemaan. Tai niin varmaan tulee kiinni. Toi tippu sut. Mitä? Toi tippu sut. Ai tää? Joo. Korveen välistä. Viime aikoina on ollut kyllä meno vähän päätöntä, että noita on varmaan tippunut tonne matkan varrelle enemmän. Mut joo, tääkin meni kerrankin oikein. Yleensä nämä Provossin tilaukset on mennyt ihan vituralleen. Mut nyt niin saatiin Imurillekin painike, niin toivottiin. Tää on enemmän kuin hyvä. Enemmän kuin hyvä. Mestari, aina tuota päin. Näitä sattuu. Pienen vedon voisi ottaa, että milloin ekan kerran joku vetää ovista läpi. Joo. Lasikin paskana. Mennään se tuohon kahville. Tää on nyt käyty läpi. Ei oo hirveästi kerrottavaa vielä. Ensimmäinen kuuet kuitenkin avajaiset. Mihin on romuttausta lähteä? Auno käy hakemaan. Joku soitti mulle tänään, että saisiko hakea. Mä sanoin, että ei. Okei. Ei, Auno Halikon lahja maailmalle, niin hakee noin. Mitä niistä halikkolaisista sanottiin? Hetken oli siinä vaihdettiin. Häh? En mä muista. Kesäläinen selitti sitä juttua. Pertteli peikot vai? Pertteli peikot vittu. Mut se ei oo halikko. Halikon halit. Joo, Perttelin peikot. Se oli vittu. Mennään kahville. Saadaan naapurialennukset jopa. Kahvihammasta kolottaa näilyöumiin. Onko se tullut työaikalainsäädännön mukaista vuorokausilevot täyteen yrittäjänä? Ei oo tullut, ja sit tästä täytyy muistaa se, että kun on tällainen kevytkuorma-auto, niin siinä ei piirturia tarvii onneksi olla. Jos tarviis, niin tuohon jäisi tietysti lähimmälle levikkeelle ja pitäisi vetää muutama tunti unta palloa siinä sivussa. Oli kyllä niin jykevää kahvi, ettei vähän aikaa varmaan palo kieliä kitalakia. Voi voi. Tuliks lusikallinen kura vettä? Ei, tuli niin sanotusti kahvikupillinen kura velliä ja housuja. Joo. Nyt kohti keskustaa käydään lounausiin ja sen jälkeen käydään vähän meikäläisen 10-vuotis yrittäjätaivalta läpi. Mistä ollaan lähetty ja mihin ollaan päädytty. Mitä ollaan saavutettu ja sit miten seuraava 10 vuotta? Ui saatana. Kato. Siinä. Ja hyvää päivää. Rapula. Mikä? Krapula. Krapula. Eikö sieltä ole krapula mukana aina? No ei oo nyt kyllä darraa valitettavasti. Joo. Mun mielestä on Mikko aika huolestuttavaa, että ensimmäinen mitä sä kysyt mut Turun käynnin jälkeen, niin onks krapula? Nyt ollaan tässä keskustaan menossa, ollaan pelipaikoilta ja vähän omaan nenään haisee ruudinkärry tässä ihkun nurkilla. En tiedä mistä johtuu, mutta leijailee edelleen tää aina kevyt ysimillisen haju täällä. Eiku mikä pistooli se olikaan. Ei tää nyt sun. Joo, karmea juttu sekin.
Kyllä maailmassa tapahtuu paljon asioita, mitä mä en ymmärrä. Ja Suomessa varsinkin. Ei pysty ymmärtämään. Ei pysty ymmärtämään. Joo. Mut nyt lounasta. Nyt lounasta. Joo. No niin. 10 vuotta yrittäjänä, iso pomo. Kyllä. On mennyt nopsaa, hei. Nyt vois kysyä klassisen, miltä nyt tuntuu? No, 10 vuotta mennyt nopsaa. Onks jäänyt mitään käteen? Jonkun ulkopuolisen mielestä joo. Omasta mielestä ei ehkä. Itse ei näe aina niitä positiivisia juttuja, vaan enemmän näkee ne haasteet, mitä tässä on ollut ja ne tietynlaiset sudenkuopat, mut onhan tästä jäänyt käteen. Ollut hauskaa. Ja jos sä mitä sun elämä oli 10 vuotta sitten ennen kuin sä lähit yrittäjäksi, niin mikä olisi ehkä semmoinen suurin asia, mikä on muuttunut omassa elämässä verrattuna aikaisempaan? Helkkari hyvä kysymys. Äijä olisi pitänyt kertoa vähän jotain kysymysrunkoa. Nää tulee ihan, tietsä. Ei, mutta tää on se jutun juoni tässä näin. Niin, no 10 vuosi. Silloinhan mä olin ihan märkäkorva. Silloin ei ollut mitään uskottavuutta. Nyt on ehkä jonkinlainen uskottavuus, ainakin jollain tavalla. Johtuuko se tästä parrasta vai onko se tullut? En mä tiedä. Beettamies on beettamies aina. Mut ehkä se uskottavuus, se on ehkä se, mikä on muuttunut eniten. Silloinhan naurettiin, tietsä, kun meni jonnekin myymään jäsenyyksiin, niin todettiin vaan, että poika laita pesulla aikana pystyyn. Minkä mä sinällään ymmärrän hyvin. Mutta ehkä se ei nykyisin enää sellaista ole. Tai ainakaan toivottavasti. Niin. Jos sä mietit niin, että mitä 10 vuoden yrittäjyys on sulle antanut, niin sanoit jo, että uskottavuutta, mutta onko siinä jotain niinku enemmän ja onko siinä jotain isompaa kuvaa? On. Siis tietyssä mielessä niin kyllähän tää on ollut itselle tietynlainen lapsi, että tämän kanssa on kasvanut ja tätä on päässyt kehittämään ja siinä samalla on kehittynyt itsekin ehkä ja sitten on hyviä tyyppejä ollut töissä ja niiden kanssa on tullut tehtyä kaikenlaista. Se on ollut hienoa, että on pystynyt joillekin tarjoamaan niin kuin vähän jonkinlaista urapolkua. Niin paljonhan tää on antanut, siis tosi paljon. Ja ehkä on pystynyt tekemään jotain asioita sit, mistä itse on ehkä unelmoinut jollain tasolla. Ja kuitenkin tärkeää on se, että on tehnyt sitä, mistä tykkää. Vaikka ei ole silloin ehkä uskonut, että näitä näin monta on. Mut nyt 5 ja kesäkuussa 6 ja sit syyskuun ollut 7. Se on ensimmäinen. Niin sanotusti Kehä Kolmosen ulkopuolella. Joo, se on. Lähdetään niin sanotusti maakuntamatkalle, mutta... Hymerillä. Joo, Hymerillä. Joo. Jos miettii viimeiset 10 vuotta taaksepäin, niin jos pitäisi nostaa vaikka muutama semmoinen mieleenpainuvin hetki, niin koet sä, että ne osuu sinne alkupäähän vai osuu enemmän tänne loppupäähän vai jotain tästä välistä ja mitä ne on? Joka vuosihan on tullut niin kuin paljon hyviä ja paljon huonoja asioita, mutta ehkä suurimmat, mitkä, en mä tiedä miten sä itse näet, mutta korona oli yksi, mikä jännitti aika paljon. Just saatu Bembölen pesula auki ja sehän olisi pitänyt olla eka vuosi kiinni kokonaan, ei siinä ollut mitään järkeä, miten vähän siellä porukkaa kävi. Sitten ehkä se, mikä oli hieno, niin Espoonlahden avaus. Tää toimi kuin junan vessa, siis lähti ihan kuin hauki Kaislikosta jumalauta. Se oli hyvä, jäänyt mieleen. Niitä on paljon. Mulla on vaan se, että mä oon unohtanut aika monta asiaa tässä. Mut onko sulla jotain? Mulla? Niin, mitkä on jäänyt... No jos... Täytyy nappaa tuosta aikaisemmasta niin Espoonlahden avaus. Mähän tuli koulun penkit lähi kesken päivän menee, kun Markus soitti, että nyt jumalauta tarvii lisää kundeja. Ja... Ne pitäisi varmaan muuten ottaa erilainen kuvaus tuolta noin. Miksi? No voi se olla näinkin, jatka vaan. Niin, voidaan vaihtaa se. Mutta se on niin kirkas tuolla, että sitä äijä ylivalottus. Äijä ylivalottus. Joo, mutta itse vapahtaja on tullut. Midaksen kosketus. Itse vapahtaja on tullut, tiedätkö, tilaa. Vaan rankasi. Vanha kunnon panisseri. Niin mä muistan, että mä olin sit myös täällä sit ihan vaan myymälässä. Farkuiset teepaidassa myymässä soppareita. Ja pihaahan kiersi siis ei autojono, vaan ihmisjono, mikä oli aika mieluinen yllätys. Kyllä mä ehkä nostaisin myös tietysti mielessä sen, että mä koen, että
niin muututtiin pikkupesulasta isospesulaksi Tammiston myötä, koska sitten oli Helsinki, Espoo, Vantaa. Et se oli niin kuin, voi aidosti sanoa, että oli niin kuin pääkaupunkiseutu miinotettu niin kuin jollain tasolla. Kyllä sinne pitkät on välimatkat, mutta oli ainakin pesui tarjolla joka puolella. Kyllä. Joo, ja sitten ehkä tuon Vartiokylän myötä, niin sit meidät otettiin ehkä tietyissä piireissä vielä enemmän tosissaan, kun oli se peitto parempi. Just näin. Ja hyvin usein omassa työssäni mut kuullut sen aikaisemmin, että liian pieni verkosto, liian vähän pesuloita. Jos kysyy takaisin, että mikä se on oikea määrä, niin aika usein se vastaus oli niinku 5 ylöspäin. Että sit voidaan niinku ottaa niinku varteutettavaksi vaihtoehdoksi. Nyt on. Siinä on pitänyt tehdä töitä. On. No jos mietitään sit asioita, jotka ei varsinaisesti ehkä liity tähän perusbisnekseen, vaan mennään sit henkilöstöön ja ihmisiin sun muita, niin koet sä, että viimeisen 10 vuoden aikana on ollut niinku henkilöitä tai hahmoja, jotka on eritoten jäänyt mieleen, ei välttämättä meidän firman sisällä, mutta ylipäätänsä tässä koko autopesuskenessä, että on ollut semmosia siis vedenjakajia. Joo, siis kyllähän tämä alana on semmoinen, että ei tänne niin kuin normaali järjellä varusteltu ihmiset välttämättä ajaudu tai ajautuu, mutta sitten ne huomaa jossain vaiheessa, että tämä ei ole ehkä se, missä kannattaa olla. Mutta onhan toimittajien parissa on uskomattomia tyyppejä, ihan uskomattomia tyyppejä. Sieltä löytyy. Mutta kaikkien kanssa ollaan tullut toimeen. Ollaan. Ja jokaisella on omanlainen tapa toimia, eikä siinä mitään. No. Jos puhutaan bisneksestä, niin mitä me tehdään liiketoimintana, niin pitkäänhän tämä ala oli niin, että tämä meni isältä pojalle ja äidiltä tyttärelle. Et ei ollut hirveästi niin kuin uutta ja innovatiivista ja yleensä tehtiin samalla tavalla kuin aina ennenkin ollaan tehty. Niin kun sä 10 vuotta sitten tai vähän vajaa 10 vuotta sitten toit tämän konseptin ikään kuin eloon ja henkiin PK-seudulla tämmöisenä kuin tämä on tänä päivänä edelleen, niin koet sä, että siinä oli aika paljon, tai oliko siinä haasteita, oliko se helppoa, lähtikö se hyvin käyntiin? No kyllä se, jos miettii Konalaa, niin eihän se lähtenyt hyvin käyntiin. Kyllä siinä silloin syys- ja lokakuun, niin siinä sai rasvailla saranoita aika vahvasti. Mutta sen jälkeen, kun Kauppalehti oli tehnyt meistä se jutun, niin kyllä sitä alkoi rokkaa pikkuhiljaa. Mutta kyllä se vaati aikansa. Toisaalta taas kun oli yksi paikka, niin ei mikään ihme, mutta ei se startti mikään unelma ollut tai sellainen, mitä olisi ehkä halunnut. Ja on tämä muuttunut paljon niistä ajoista. Koet sä, että on myös alana muuttunut? Mä en nyt sano, että välttämättä GoWashin takia tai sun takia, mutta 10 vuoden aikana, niin onko tämä mennyt suuntaan jos toiseen? On. Siis mä, niin kuin kaikille sanon, niin mä uskon, että entistä enemmän tulee siirtyä siihen, että niin kuin yksityisten tahojen vetämät operaattorit tulee valtaa tätä alaa. Ja huoltsikaketjuille jää sit, tai eihän ne mihinkään tosta hävisi, se on fakta. Mutta heillä olisi ollut mahdollisuus tehdä tästä vaikka minkälainen, jos olisivat halunneet. Ja sitten se, että kyllä tuo pesukatu on vaan sellainen juttu, että se on melkein pakko olla tässä bisneksessä. Et yksi yksittäinen rollari, niin sillä saa huulen leivän päälle, mutta ei siihen väliin vielä mitään. Just näin. Jos mietitään sitten, palataan vähän aikajanasta taaksepäin, niin mitkä on semmoisia käänteen tekeviä hetkiä, tai onko ollut semmoisia, että on tuntunut, että tämä voi mennä suomeksi sanottuna ihan reisille, tai sitten, että jos tämä onnistuu, niin tässä voi tulla jotain sikasiistiä ja hienoa? No jokainen rakennushanke on sinällään ollut aina uhka ja mahdollisuus. Et toki nykyisellään niin ehkä pieniä riskeisiä tämä ottaa enemmän, mutta kyllä siinä alussa niin jokainen uusi pesula, niin jos ei se lähtenyt pyörimään, niin olisi se vaikuttanut aika isostikin negatiivisesti. Mutta edelleen mä sanoin, että korona oli se, mikä ehkä näin jälkikäteen ajateltu, niin jännitti aika paljon. Tuo liikenteessä ei ollut ketään muut kuin minä. Niin. Kaikki muut oli kotona etätöissä. Kyllä. Mites sit jos miettii yrittäjänä omaa elämää, unohdetaan hetkeksi yritys pois, niin miten sä koet, että viimeisen 10 vuoden aikana niin
sä oot sanonut, että mainitsit, että on tullut kehitystä ja ikään kuin yhdessä tämän kanssa menty eteenpäin, mutta jos sä irrotat nyt tämän kokonaisuudesta ja mietit yrittäjänä, niin onko paljon asioita muuttunut? Onko ne hyviä, onko ne huonoja? Tekisikö jotain toisin? Sanotaanko näin, että 10 vuoden aikana taas on tapahtunut paljon. Ehkä itsellä se tietynlainen kulminaatiopiste saattoi olla joku 2018-2019, minkä jälkeen sitten niin siihen asti oli, en tiedä miten sä näet, mutta siihen asti oli mun mielestä virtaa hyvin. Ja sitten se on lähtenyt alaspäin. Et ehkä siinä jonkinlaisen uupumuksen merkki on saattanut tässä välissä olla. Mutta sen jälkeinen aika, tai oikeastaan sitä edeltäväkin, niin on kyllä hyvin pitkälti sumus. Et ei vaan muista. Et ehkä olisi pitänyt antaa enemmän aikaa itselle ja omille jutuille, mutta tässä sitä on menty. Mennään edelleen. Koet sä nyt sit tänä päivänä, että nyt on ikään kuin enemmän aikaa sit, kun on periaatteessa omilla jaloillaan oleva yritys, että olisi enemmän aikaa tehdä omia juttuja, vai tuntuuko se siltä, että nälkä kasvaa syödessä? Ei, olisi sitä enemmän aikaa, mutta jos mietitään vaikka eilistä, niin mihin aikaan mä lähdin Turkuun? Mä lähdin ajaa en mä muista. 7,5-8 aikaa ja sitten oltiin Kristerin kanssa espoolaiset tyhjentelee noita säiliöitä vesistä, niin 12 aikaa varmaan. 11-12 aikaa mä kävin nukkuu 12:30. Ja sitten aamulla sama rokki jatkuu silleen, että herää 4:45, niin en mä tiedä, onko siinä omaa aikaa ihan hirveästi. No mutta ei poikkeus vahvistaa säännön. Mutta sit taas se, että olisinko tehnyt saman, tai olisinko edelleen, tai haluaisinko tehdä saman, niin joo. Mutta kyllä mä aika monta asiaa niin kuin ehkä järkeilisin eri tavalla. Mitä ne vois olla esimerkiksi? No sunkaan ollaan paljon höpötetty lumen luominen vaikka. Mutta kun siihen on kerran lähtenyt, niin oma ylpeys ei siedä sitä, että joku ulkopuolinen tekisi. Ymmärrettävää. Tai ei ymmärrettävää. Tai sitten, että olisi pitänyt ehkä vastuuta uskaltaa ja ymmärtää antaa niin kuin aikaisemmin joillekin ja näin. Mutta se on ehkä turha mennä noihin noin. Niin. Jos sit miettii niinku sitä, että varmaan tärkeä kysymys kaikista, että jos nyt mentäisiin aikakoneen 10 vuotta taaksepäin ja sä tietäisit, mitä tää olisi tänä päivänä, niin lähtisitkö uudestaan? Tähän samaan? Niin. Ei. Ainakaan tässä mittakaavassa. Ehkä pienempänä, joo, mutta varmasti tai niin kuin yrittämisen aina on haasteet ja riskit ja uhat ja mahdollisuudet ja kaikki mahdollista tällaista, mutta kyllä tämä välillä tuntuu, että tämä on niin kuin päivästä toiseen yhtä tarpomista. Et kun olet saanut yhden jutun hoidettua, niin sitten yllättäen tulee seuraava takavasemmalta ja se kurkki jo sieltä silleen, että tässä on nyt seuraava haaste, niin se on aika rajua. Tosiaan olisi kiva, että tuossa olisi niin kuin nättiä, tiedätkö, soljumista, vähän kuin kesäpäivän vesillä. Ei ole myötä eikä vasta-aallokkoa, vaan pääsisi niinku plaanissa vetää. Se olisi kiva. Toki moni asia on sellainen, että niihin ei itse voi vaikuttaa. Mutta sitten hyvin paljon on sellaisia, että mitkä vaan tulee sieltä. Sitten ne kumuloituu omassa päässä sellaiseksi, että tämä nyt onkin elämää suurempi juttu. Niinpä. En mä tiedä, miten sä näet. Sanotaan näin, että kun sä oot ollut kelkas niin pitkään, niin lähtisit sä sillä kokemuksella, että sä tulit 2016 sisälle ja oot kuitenkin aika pitkälti ollut tässä koko ajan matkassa. Kyllä. Ja hyvin pitkälti tiedät, miten on kaikki mennyt. Niin lähtisit sä? Omassa asemassani vai sun asemassa? Mun asemassa. Kyllä mä lähtisin. Mä vähän muodaisin sitä matkaa siihen ehkä. Niin, just näin. Mut siis jos sä tietäisit mitä tässä on ollut ja niiden perusteella. Tai että se olisi tismalleen sama paketti. Niin. No just näin, tismalleen sama paketti. En mä ehkä tismalleen sama paketti. Joo. Sinuna en lähtisi. Joo. Allekirjoittanut tai äänessä oleva on muutama vähän kireemmä päivän nähnyt ja todennut, että oispa ollut Markuksella helpompaa. Mutta niin. No mut hei, noistakin voi ottaa ne hyvät puolet, että Konalan Conor McGregorit. Se on kyllä. Jos löydetään muuten nauha, niin se voisi pistää tähän pakettiin. Mulla on se varmaan jossain. No laitetaan se Peterille, niin se varmaan voi editoida Conor McJordan. Joo, ihan hirveä. Joo.
Joo. Ei, mutta... No, paljon hyvää on ollut. Paljon hyvää on ollut. Ja kyllä mä nyt väittäisin tässä tällä kokemuksella tässä firmassa, niin kyllä mä sanoisin, että ehkä ne hyvät päivät sit kuitenkin painaa enemmän kuin ne huonot. Painaa. Ja ehkä se minkä nyt näkee tässä suurin arvon on se, että tästä voi niinku tulla jonkinlainen uusi idea johonkin toiseen. Tai ideoitahan on paljon, mutta sitten se, että riittääkö aika tai onko mahdollisuutta tai kykyä tehdä niitä, niin se on asia erikseen. Niinpä. Niin ja sitten kyllähän tämä niin kun vaikea mun on kuvitella enää, että tää tästä mihinkään häviäisi ajan kanssa. Et periaatteessa on pystynyt luomaan maamerkin, joka on jäädäkseen. Toki sit jos hölmöilee, niin kyllähän se... Mut ymmärrät joo. Mut hyvin manageroituna, niin maamerkki on pysyvä. Joo. Miten sitten seuraavat 10 vuotta? Toki on helkkari hyvä kysymys. Yrittäjänä varmasti. Sitten ollaan niin kuin 50 kohdilla 10 vuoden päästä, se on jo merkittävä ikä. Sitten voisi ehkä juhlistaakin sitä. Joku uusi yritysjuttu. Toki jos näitä tähän liittyviä hommia tulee, niin ne pitää tehdä. Mutta sitten ehkä jotain alan ulkopuolelta ihan täysin. Jotain uutta. Mullahan on siis hirveä tarve todistaa itselle, että ei ollut tsägää. Ei ollut tähdenlento. Niin, tähdenlento tai sellainen, että mistä se kumpuu? Onko se siitä, että joku on sanonut sulle joskus? Että varmaan siitä ja sit silloin alussa niin ehkä huono itsetunto joku muu, että ei osannut antaa asioiden olla asioita, vaan sieltä ehkä tuli sellainen joku pinttymä tonne takaraivoon. Niin. Että sä haluat näyttää kaikille. Ei. Nykyisellään niin ei mun tarvii omasta mielestä näyttää kellekään, niin. Mutta ehkä niinku haluu itselle vaan näyttää, että ehkä se bensalenkkari osaa jotain muutakin tehdä. Mut pitkältihän se on kiinni siitä, että tekee vaan. Sekin on totta. Ja niin kuin yksi vanhempi herrasmies on sanonut, että tyhmempikin pärjää, kun tekee enemmän töitä kuin muut. Se on just näin. Ja mitä sä tykkäät aina sanoa tästä bisneksestä? Tää? Niin. Kenen bisnes tää on? Tää on tyhmän miehen bisnes. No mut kun miettii, niin hyvin pitkälti tää, niin kuin sanoit, niin isältä pojalle juttu tällainen. Tai huoltoasemataustainen. Ja kyse ei ole siitä, että huoltoasemayrittäjät tai huoltoasemakauppiaat olisi niin kuin tyhmiä tai mitään muuta, mutta siellä ei ole ehkä osattu ajatella, että jos se konsepti on tullut sulle suoraan, niin sä oot jatkanut sillä samalla tavalla. Ja varsinkin sitten tuo kauppojen aukioloaikojen laajentuminen niin söi viimeisenkin niin kuin hyvän tilin niiltä. Ja sitten kun on muita pesuoperaattoreita tullut, niin ne ei ole pystynyt enää pesuillakaan sitä ylimääräistä katetta vuoleen siellä. Niin kyllähän varmaan absoluuttisesti kertapesujen hinnat on jossain määrin ainakin laskenut sen myötä, että on tullut uusia operaattoreita, jotka tarjoaa esimerkiksi kiinteäseen kuukausihintaan. Koska harva on enää valmis maksaa, niitä edelleen on, mutta harva on valmis maksaa 50 pesusta, jos ei se ole taskus firman luottokorttia. Nimenomaan, tuo on taas aika karu, että ajatellaan, että firman kortilla niin ei itse tarvitse maksaa, että firma sen kuitenkin maksaa, tai joku maksaa loppupeleissä. Kyllä. Niin. Mutta kyllä ne 50 pesupäivät on ohi. On. Et ei niitä enää tavallinen kuluttaja ei osta 50 € ei. Ja vastaavaa. Asiakas. Mihin me jäätiinkään? Äijä kävi tekee niin sanotusti Kaappa. Niin. Kai siitä tuli aika... Haluaisin vielä jotenkin, jos pitäisi tiivistää 10 vuotta, niin kun miettii, että okei, 2015 ensimmäiset pesut, sen jälkeen 16 joulukuussa Espoon Lahti ja näin poispäin, niin miten, jos pitäisi heittää niin aikajana vuosi vuodelta, niin jos tulee jotain mieleen, niin nostaa sen esiin ja vetää sen nyt 10 vuotta nippua. 2014 mitä kävi? Jäin palkkatöistä pois, sit Y-tunnus luotiin joulukuussa 14. Se oli siinä. 14 oli myös aika vahvaa suunnittelua. 15 syyskuussa avautui tää, mutta sitä ennen oli suunnittelua käytännössä rakentamista. Rakentaminen alkoi helmi-maaliskuussa Konalassa. Ja sitten loppuvuosi olikin syyskuusta joulukuuhun niin kovaa tekemistä. Sitten 16
Mä tein 16 kesää asti itse aina lauantait ja sunnuntait. Sitten Eemeli alkoi tekemään niitä, jos se väärin. Ja sinä, muistaakseni. Tai ei, mä taisin olla viimeinen mohikaani, kenet sä koulutit niin itse oli, tähän työhön. Niin oli joo. Sitten toi Espoonlahden rakentaminen aloitettiin touko-kesäkuussa 16 ja valmistui 5. joulukuuta. Tai 5. joulukuuta avattiin. Ja paras avaus ikinä. Se on jäänyt, niin kuin sanoin, niin mieleen. 17. Mä en itse asiassa muista mitään. Aloitettiin rakentaa Tammistoa, joka valmistui tai avautui helmikuussa 18. Helmikuusta tai loppuvuodesta 18, niin en mä muista mitään. Paljon liikevaihto kasvoi niin kuin 15-18 niin aika kovalla käyrällä. Ne oli niin kuin hyviä kasvulukuja ja kasvuprosentteja ylipäätänsä. 19 ja silloin aloitettiin toi Bemböle. Se oli loppuvuoden tai se viimeinen kvartaali ehkä, koska mä muistan, oli yksi erityinen työmaakokous, jossa johtaja itse lausui. Siellä on tullut sanottua vaikka mitä, mutta niin silloin me hytistiin siellä kopissa. Niin se varmaan siis alkoi kesällä maatöillä tai kesän jälkeen maatöillä, koska runko nousi marraskuussa, mä muistan. Avaus oli 20 maalis-huhtikuussa. Se meni vielä silleen, että palotarkastaja viivästytti kuukaudella tarkastusta, koska korona. Ja me oltiin ehdotettu silloin ekan kerran, että ottaa etänä, niin hän sitten itse keksi, että otetaan etänä siihen toiseen. Mutta pääasiat saatiin auki. 21. Silloin avautui sitten joulukuussa Vartiokylä. 22. On käytöön 22. Me hommattiin Hämeenlinnan tontti, suunniteltiin toi Hyvinkää ja aloitettiin tuo Turun taistelu. Jätettiin 22 elokuussa tämä mikä se nyt on? No kuitenkin julkiseen kilpailutukseen laitettiin laput sisälle elokuussa ja sitten me voittiin se. Ja sen jälkeen alkoi sitten suunnittelu ja 23 aloitettiin Turkuun rakentaa lokakuussa suunnilleen ja nyt 24 sen olisi tarkoitus sitä avautua syyskuussa. Ja 24 niin kesäkuussa avautuu Oulunkylä. Mikä tää Oulunkylä on? Tarkoitat mitä? Et mikä tää on kokonaisuutena? No se on 7 sitten. 7 kyllä, mutta se ei ole meidän rakentama. Se ei ole meidän rakentama. Se on eka, missä ollaan niin sanotusti konsernin ulkopuolisissa firmoissa tai ulkopuolisella firmalla vuokralla ja se ei ole ihan konseptin mukana. Pesukatu ja 4 itse pesulossia. Se oli hyvä. Se oli torjuntavoitto, sanotaan näin. Sille estettiin se, että kukaan muu ei tule siihen pyykkäämään ja saadaan kuitenkin ihan hyvä niin spotti siihen meille. Kyllä. Ja se on myös tämmöinen ensimmäinen epäorgaaninen kasvu. Juurikin 10 näin. vuoteen. Juurikin näin. Sitten kun miettii, että olisiko fiksumpaa ostaa yksittäisiä vai rakentaa itse, niin tää on ihan hyvä harjoitus siinäkin mielessä. Tää on hyvä pilotti, joo. Rakentaminen maksaa kuitenkin ihan helkkaristi, niin siihen nähden toi harjoitus on todella edullinen. Kyllä. Todella edullinen. Kyllä. Mut siinä se 10 vuotta, mitä mä muistan. Onhan siinä välissäkin sattunut vaikka mitä, mutta noin nyt pääsääntöisesti. Onko sulla jotain, mikä on jäänyt mieleen? Ei ehkä yleisesti vaan, että en usko, että ihmiset edes ymmärtää tai tajuu, kuinka tunteisiin autopesu voi mennä. Ja meillä on ollut ihan 1 000 000 selkkausta pesuloilla kaiken maailman asioista.
niin mulla on hyvin paljon mielessä erinäköisiä juttuja, mitä on sattunut ja tapahtunut. Mikä sulle on ehkä semmoinen, joka nousisi? Semmoinen, että oho, mitä? No tietenkin kaikki, missä on virkavalta ollut mukana, ne on jäänyt mieleen. Mutta ehkä ylipäätään se tietynlainen huolettomuus, että voi käyttää palvelua, mutta ei maksa siitä, niin se on aika harmillista. Se on sellainen, mitä mä en yrittäjänä ymmärrä, että jos ei ole varaa, niin älä käytä sitä. Näin se on. Tai sitten, että yritetään kikkailla kilpiä irti ja annetaan kaverille ja peruutellaan pesuun ja on sitä sun tätä, niin se on aika surullista. Tuolla on kuitenkin kamerat meillä, mistä me nähdään ja ne katsotaan joka aamu aina. Tai jos ajetaan vaikka aitaa päin tai rakennuksen seinää päin, niin ei ehkä nyt lähettäisi karkuun. Siitä jää kuitenkin kiinni. Tai sitten viimeisenä, että jos on tapahtunut joku virhe tai vahinko, niin se nyt on elämää. Et sitä varten on yleensä vakuutukset. Siitä on ihan turha lähteä taistelemaan, että jos kamerat näyttää, että jollain tavalla asia on mennyt, niin se on yleensä mennyt silleen myös. Ja me ei olla ajamassa niitä autoja. Mut joo, se on sellaista. Näitä joutaa miettiä yrittäjänä. Joo. Varmaan paljon ihmiset miettii, että haluaisi yrittäjäksi. Ja varmasti olisi niin paljon ideoitakin ihmisille, mitä ne haluaisi tehdä. Mutta miettii vähän, että kannattaako vai eikö kannata. Niin vaikka on ollut hankalampia hetkiä ja on ollut tietysti myös helpompia hetkiä, niin 10 vuoden jälkeen sulta kysytään, että kannattaako lähteä yrittäjäksi, niin kannattaako? Ehdottomasti kannattaa. Ja se, että vaikka sanoin, että samanlaista polkua mä en tässä en ottaisi nyt, jos tietäisi millainen se on. Mutta niin kuin säkin totesit, että jos sitä vähän modaisi, niin joo. Ja yrittäjäksi ehdottomasti kannattaa lähteä. Toki sit se olisi ihan hyvä, että siitä yrittäjyydestä niin kuin saisi jonkun palkinnonkin joskus. Tai sen, että valtiovalta ymmärtäisi sen, että meidän kaltaiset firmat kuitenkin on se suurin työllistäjä täällä. Ja se, että jos yrittäjät vedetään ihan niin kuin piippuun ja tosi pahaa ahdinkoon niin kaiken osalta, niin mikä sit motivoi olla yrittäjä? Niin, ne on aina kaksipiippuisia juttuja noita. Panta on kiristänyt hyvin useasti, mutta sitten... niin, itse asiassa sen enempää menemättä terveyteen, mutta kyllähän siis periaatteessa myös stressi on tuonut sulle, tai hyvin pitkään jatkuva ja kova stressi, niin kyllähän oothan se... No tässä on ollut kaiken näköistä, hiukset tippunut. Tässä on ollut kaiken näköistä, sanotaan näin, että niin kuin sanoin, se 2018-2019 siihen asti jakso varmaan hymyillä koko ajan. Ja sitten ehkä se stressi vei voiton, että on ollut kaikenlaista oman jaksamisen kanssa isoja ongelmia. Tukka on lähtenyt ja partakin on lähtenyt ja välillä ei oikein tunne itteensä edes. Mutta nyt on onneksi jollain tasolla kaikki ihan hyvin. Mutta kyllä niitä huonoja aamuja on sellaisia, kun ei niinku, tiedät sen, kun ei vaan niinku jaksa. Yksinkertaisesti niinku ei kone käynnisty, ei niinku pysty lähteä. Että tässä pahaa pelkää, kun ensi talvi tulee ja Turkuun pitää ajaa, niin voi helkkari. Sitten on se mahdollisuus, että ulkoistetaan se lumenluonti. Ei, mä haluan katsoa Seikantaloa. Jos on turkulaisia yrityksiä kuulolla, niin laittakaa tarjouksia. Joo. Yhden kiinteistön lumenluonnesta. Joo. Tai sit hommaa sinne mönkkäriin. Se ei olisi huono, mutta tiedätkö, se mönkkärihän lähtee sitten joku päivä siitä jonnekin. Saatat se tänne itse? Ei vaan, siis sehän lähtee, ja sehän käy silleen, että työpäivän jälkeen on vähän kiire lähtee niin sanotusti Donnalle istuu iltaan, niin sehän löytyy Aurajoen pohjasta, nimittäin meidän tuurissa. Koet, että sun oma elämä olisi mennyt toisin? Joo. Jos sulla ei olisi ollut siis todellakin, firman kanssa näin Juu, todellakin. Tiheä parisuhde? Joo. Tiivis parisuhde? Siis ihan varmasti olisi erilainen elämä. Siitä ei niinku kahta sanaa, mutta kun on tämän
polun valinnut, niin tällaista mennään. Toki nyt kun pääsee elämään omaa unelmaa, niin siinä on hyvät ja huonot puolensa. Sekin on sanottava sitten, että jos joku jotain julkisiin lähteet sanoo, niin tässä ei ole vielä itse päässyt kyllä ihan hirveästi nauttimaan. Että kaikki mikä on tullut, niin se on aika karu, että se menee aina seuraaviin harjoituksiin. Isossa kuvassa. Kyllä. Et 10 vuotta, niin no joo, kaikki on taas suhteellista. Mutta olisinko mä onnellisempi jossain muussa, niin en. Vaikka tässä onkin paljon tullut rapaa niskaa ja ollut haasteita ja vaikeuksia ja muuta, mutta niin kuin sä totesit, niin kyllä ne positiiviset jutut on kuitenkin päällimmäisenä. Ja eikö se ole päällikköä kulkea, että Nordicsel firman lätsäpäässä ja kaikki tietää, että gimmat tulee tuossa 2 kertaa erässä ja donitsi pyörii, niin eikö sit tule ihan hyvä fiilis? Tulee, no, jos tällaisia yksittäisiä juttuja, niin joo sinällään. Mut sit vaan sielläkin sen tuotteen pitäisi olla kunnossa. Toimistolle terveistä. Tästä voidaan keskustella kyllä pitkään, mutta kyllä mä jonkinlaisena en koe, että mä oon intohimoinen fani, mutta fani kuitenkin pienestä pitäen, niin onhan tuo aika karmeeta. Et jos Kiekko Espoo saa enemmän palstatilaa, mitä iso punainen IFK, niin ei siinä. Niin, onko mahdollista, että mainoseurat siirtyy seuraavaksi? Eiköhän me tuossa punaisten matkassa kuitenkin olla, kun meillä on sinne Gardeniinkin se varaus, niin jos se Gardeni joskus sekin toteutuu. Mut joo, tässä näitä alkaa olemaan. Jos teillä on jotain kysyttävää, niin laittakaa tuonne kommenttikenttään kysymyksiä tästä meikäläisen yrittäjäurasta tai ihan mitä tahansa kysyttävää, niin mä yritän vastata ja otetaan joku kerta video, kun me lähdetään Jerryn kanssa radalle. Se on vähän sama kuin Jallis ja Jeti. Jerry ja Makke. Mut seuraava video. Nähdään. Se on moro.